Että täällä ollaan lauantai. Eilinen. No, oli railakas ja kaukana raittista. Hauskaa oli. Aina huono puoli tässä on se, että mä hajotin mun nilkan tossa. Kun tulin tuolta tulimestolta. Meillä oli tuo semmonen iso tuli ja kokkotyylinen. Ja tulin sieltä takaspäin ja mulla jätin nilkkani ja nyt se on aika hyvin turvoksissa. Vähän kurjaa on nyt ollut tossa jalan päällä. Oli pakko tulla tähän sohvalle. Jotkyttää. Ei, niin se sitten nyt voi sen verran kertoa, että niin hauskaa oli, että en muistanut, että ne joulusauna. Oli niin hauskaa siinä Tuleneurassa pari friendin kanssa, mitä ei pitkään saa nähdä. Niin. Mutta ei tässä mitään. Tänään on ollut vähän semmonen rauhallisempi päivä kaikilla. Tää nyt, jos se juurtui tässä iltaan pitkin, mutta se on hyvin mahdollista. Ei sen kummempia. Hyttyset perki. Kuolkaa. Sukupuuttoa. Eilen oli hyvää safkaa, pihviä ja pottuu, salaattisettiä. Nyt on tuolla tulossa raneja, lihapullia, nuketteja, nakkeja ja salaattisettiä erilaisia. Nyt ei mene nälkä täällä kyllä missään muodossa. 4 juomaa tänään juonut. En tiedä kuinka monta tuo juomaa. Mulla on vielä jonkun verran tossa. Mut ei tee mitään, pelataan huomenna. Nuortaksi.